Tero Terpukka, mitä sä teet? Minäkö mitään? Meinaatko ruveta kuule Eurovis-laulajaksi vai? No en todellakaan aio ruveta. Kuulkaa, mutta on meillä paljon miehekkäämpiäkin hahmoja. Niin kuin esimerkiksi ne rakennusmiehet, ne on niin ihania, se Rane ja Arska. Ne on kyllä joo. Tervepä terve. Mä oon rakentaja ja ranettaja ja Raunuhomon oikein, mutta aina mä oon Raneksi kutsuttu. Ja tässä on sitten Aarno eli Arska, tihvien mies, mitä sulle kuuluu? Hyvin, mä en näe mitään täällä. Aha. Joo. Mut mä oon 8 vuotta ollut työtön, niin mä autan aina tota. Joo, no mut nyt pitää ottaa kuule vähän sitä arvokkaampaa, ihan presidenttitason hahmoa. Tarja ja Mara vai? Just. Yes. Kansalaiset. Republikans ex-president betalar. Se meidät börjäre unohtu sulta siitä. Kuule, mä sue kohta näytä housuissa, se on sellainen meidät börjäre, että... Tätä minäpä lähenkin tästä. No niin, lähtihän se kävi. Enkä mä kerran aika mitään betalar. Se meni väärin. Poikki! Näin, kansalaiset. Tässä oli siis otteita... Ne huuliveikot. Showsta. Elikkäs Laitila, Laaksonen, mutta ei tässä vielä suinkaan kaikki. Syysterveiset, syysterveiset, syysterveiset!